Tervetuloa leikkaamaan Ilen kanssa. Tämän internetkurssin aikana opit leikkaamaan itse hiuksiasi ja tällä tavoin säästät tulevaisuudessa runsaasti rahaa. Tässä ensimmäisessä osiossa opetan sinkkumiehen leikkaamaan itselleen aina ajattoman jenkkisiilin. Tämän päivän parturointiin sisältyy aika paljon valintoja, joita menneinä vuosikymmeninä ei voinut kuvitellakaan. No kaikkea näitä yhdistää se, että niiden ansiosta perinteinen parturointi on alkanut maksaa niin sanotusti vitusti. Moni onkin kyllästynyt kustantamaan kaiken maailman pyllyn huljettelijain elostelua. Nyt voit leikata itse hiuksisi. Sinun kannattaa kuitenkin ensiksi investoida hyviin saksiin ja tämmöisen käsipeilin takatukkaa varten. Ja sitten ei muuta kuin napsimaan. Ja valmista tuli sillä lailla.